Sepä olisi se aika vuodesta taas, kun tehdään vähän uunipuita ensi talveksi. Pikku määrä nyt tuli tänään tehtyä sen verran, että saa kuivumaan, kun pääsi semmonen lapsus käymättä. Loppupuut, uunipuut, niin onpahan ainakin ensi talveksi ja pitää tässä myöhemmin keväällä tai kesällä tehdään vähän lisää, mutta siinäpä niitä nyt olisi. Eikä ole mun omaa kone, kun naapurilta hain lainaksi tai vuokralle. Vähän testikäyttöön samalla, mutta ei passa sanoa naapurin nimiä, kun se on niin hyvä kone, että jos nimi tulee julki, niin todennäköisesti normityöt kärsii, kun joutuu tehtailemaan tommosia koneita. On tarpeeksi jämäkkä kone ja tuossa tuommoinen 1,10 m, oiskohan tuo muistaakseni mitä tuohon mahtuu, eli reiluja metrisiä pystyy tekemään. Tässä sanotaan, että se metrinen menee ainakin sinne huoletta. Sitten tästä löytyy tämmönen korkeussäätö, eli pystytään säätämään toki manuaalisesti, mutta pystytään kumminkin terän korkeutta. Sitten yksi ihan huippuominaisuus, mikä nopeuttaa työtä huomattavasti, niin tässä on itse tehty palautin, eli kun työnnetään tuo halakotusta halaki, niin pääsee hakemaan jo seuraavaa, eli se palauttaa itsekseen tuon sylinteristä tuonne sisään. Sanoisin kyllä, että on siinä ollut miettiminen. Tämä on oikeastaan aika yksinkertainen, mutta jos olisi tupakkamies, niin kyllä tuossa vähän norttia olisi palannut, että on saanut suunniteltua tämmöisen. Nimenomaan tuon palauttimen. Sanoisin kyllä, että 5/5. Ihan hitokseen hyvä kone. Vaikea kuvitella, mitä tästä nyt voisi parantaa. Voimaa on riittävästi, kaikki puut halakia. Ja ehkä jos ihan hiuksia halotaan, niin toi terän korkeussäätö voisi olla hydraulinen, nythän se on manuaalinen, mutta ei kyllä hirveästi hidasta, varsinkin jos on kohtuu tasapaksua puuta. Siinäpä tuli tänään halottua vähän uunipuita ensi talveksi. Nämähän ehtii kuivua vielä hyvin talveen mennessä, kun näin huhtikuun alkupuolella tai huhtikuun puolivälissä on halottu ja tein tarkoituksella kohtuu pientä, jaksaa kaikki kantaa ne sitten ja sitä myöten kuivaa myös nopeampaa. Pääsääntöisesti koivua talvella kaajettua, muutama havupuu tuolla nyt oli seassa.